Ari-Matti Latvala, lauantai lähtenyt ihan tuloksellisesti hyvin käyntiin. Miten ajaminen on itse tuntunut? No kyllä se ajo on, että yritetään mennä sen mitä päästään ja osataan. Ja periaatteessa mennyt hyvin, mutta siellä oli yksi pätkä Jukojärviöllä. Siellä mä ajoin liian varovasti, vähän pelkäsin sitä liukkaa, että se oli vähän liukas paikka. Heti kärstiin ja jätiin 4 sekuntia. Et ei ole varaa ruveta niinku varomaan sillä, että sun pitää ajaa koko ajan kovaa, mutta tietysti olla se kontrolli mukana siinä ajamisessa. Missä kohtaa lähtee hyökkäys, että ranskalainen jää kaus taakse? No kyllähän se nyt tää iltapäivän lenkki on tosi tärkeä, että nyt kun mennään toiseen kertaan se pätkiä siellä enemmän pitoa, niin silloin pitää olla kyllä terävänä. Sulla on tällä hetkellä Suomen rallifanien tuki takana. Mitä terveisiä haluaisit lähettää heille? Tsempataan Sisulla. Sisu on se, millä, se sana, millä yritetään hoitaa tää homma kotiin.